Kalle vielä alas, vielä tontti nyt. Joo. Puske, puske. Kaveri sai pisteet sitten. Ja sit on hiittaa. Älä anna tulla ohi. Ja omat jutut. Kalle lähde ohittamaan. Oot edun tappiolla, Sami! Hei! Kolme ja puoli jäljellä! Kalle samalla mitalla. Mitä se siinä? Palatti alalla! Pass the guard! Pass the guard! Älä päästä! Knee slide! Kalle! Don't let them roll you! Hyvin Kalle paino päälle ja sit sidee. Kalle on kaksi tappiolla. Ohi vaan. Sä johdat kuitenkin kahdella pisteellä. It's open! Let's... Can somebody coach us, guys? Come on, pass it. Pass it. You wanna talk? Basta la guarda! He doesn't listen. No, if he wins, we get a prize. The best academy. Sami sai johdat kahdella pisteellä, 2 minuuttia jäljellä. Kalle nyt ohituksiin, kunnolla painet siihen päähän. Nyt mounttiin! Älä päästä sitä jalkaa siitä! Go to mount! Puolitoista minuuttia jäljellä! Sai johdat edelleen kahdella pisteellä! Kalle, pisteelläkin saa voittaa! Kimura! Älä päästä sitä ohi! Väkisin mounttiin! Kalle ohi nyt! Paina sen leuka tänne! Ei lukkalla, ohi! Puolusta! Sami! Go for it! Mountti nyt, Kalle! Yeah!
Mautti, mautti! Pida, pida, pida! Polvi maahan, polvi maahan! Pääs! Polvi! So, the winner by boys 4-2. Hyvä, Sami!